murahti, murahti, siinä on pääsiäisen tähti, ota suunnaksi munajahti. No hei, ja vielä hyvää pääsiäistä. Jos sä katot tätä, niin sä todennäköisesti olit mukana tämän vuoden munajahdissa. Ja jos et ollut, niin eipä hätää. Stoppaa tää video ja käy kattoo toi edellinen. Ja jos sä eksyit tähän videoon ihan sattumalta, etkä tiedä mistään mitään, niin... No hei sinä, se olen minä, koko kansan suosikki maskotti Likue. Ja jos mä en oo sun suosikki, niin älä huoli, sä et vaan tiedä sitä vielä. Nyt kun toi on hoidettu pois alta, niin eiköhän mennä asiaan. Kaikki jahdissa mukana olleet siis tietää, että mä piilotin tälle kanavalle munia sinne tänne viikon ajan. Ja nyt on tullut aika paljastaa munien piilot ja niiden lopullinen määrä. Oottehan te laskenut kaikki teidän löydökset? Onko kaverit ja perhe haastettu ja otettu mukaan jännittää sinne ruudun toiselle puolelle? Hyvä. Munien laskenta alkaa 3, 2, 1. Tässä siis tämän vuoden munajahdin lopputulos. Mutta mun on kyllä ihan pakko ottaa huomioon yksi hyvin erikoinen ja aika hauskakin sattuma, mikä tässä jahdin aikana kävi. Joten kattokaahan tarkkaan tätä. Okei, Likue, tässä on hyvin selkeät ohjeet. Kuten te näette, meidän ekasta yllätysmunasta tuli lelun mukana ihan pieniä pahvimunia. Ja juttu on siis näin. Mähän en mitenkään munia piilottaessani voinut tietää, että sieltä tämmöset tulee. Joten virallisesti just nämä munat ei ollut osana jahtia. Mutta koska tämä sattuma oli aika hauska, niin jos sä satuit laskeen noin munat mukaan, niin mä katon sen mun sormien läpi. Tärkeintä on, että sun lopputulos ilman näitä kahta munaa on sama mikä oikeestikin. No, miten tää jahti meni? Mä tiedän. Te voitte vaan huijata ja väittää löytäneenne kaikki, koska enhän mä sitä voi tietää tältä ruudun takaa. Mut sanonpahan vaan sen, että jos sulla on sydäntä huijata mua, rakastettavaa ja kaiken lisäksi erittäin hyvän näköistä, teille ilmasta hupia pitävää pelleraukkaa, niin... Ihan sama emme ole teidän äiti, vaikka te kuinka sitä jaksatte hokeekin. Anyway, kaikki te, jotka olitte rehellisiä ja varsinkin te, jotka löysitte kaikki munat, niin onnittelut! Hienoa työtä! Teistähän voi jo melkein olla ylpeitä. Ah niin, ja mä lupasin pientä huomioa ja kunnioitusta kaikille voittajille, vaikka ne olisikin sitten teinejä. Hyvä, hyvä. Hienosti löydetty. Liketäti on ylpeä. No niin, riittää. Kiitti, jos osallistuit tämän vuoden munajahtiin. Ehkä me voitais tehdä tää taas ensi vuonna. Vai mitä ootte mieltä? Mut mun pitää nyt mennä, ennen kuin se vanapiikoomikko huomaa, että mä oon täällä. Tää ei nimittäin oo pelkästään mun kanava. Vielä. ja ai niin. Ennen kuin mä menen, niin mulla on teille vielä yksi yllätys. Ja... Sekin on tavallaan yllätysmuna, mutta tällä kertaa kyseessä on linnunmuna. Te saatatte arvata jo, mikä lintu on kyseessä.